No niin, morjesta vaan kaikille! Homman nimi on se, että vielä on kesä. Ei oo kyllä kesää enää jäljellä. Nyt on syksy kyllä jo niin pitkällä, että mä voisin sanoa, että tänään käydään testaamassa viimeiset jettiajelut tälle kaudelle. Keli on kyllä tosi mintti, josko lämpö ehkä 14-15 astetta. Mulla on sukat sandaaleissa, se on pukukoodi, mutta mä luulen, että mun täytyy sukat kyllä nampata pois, ne on muuten kyllä läpimäärät. Eli vielä kun vähän on viimeisiä auringonpaisteet jäljellä, niin käydään pieni hurrautus lenkkiajan tossa järvellä. Ja mä luulen, että sit sen jälkeen tää jettikausi alkaa olemaan pulkassa. Tai eihän se kausi varsinaisesti niinku pulkassa ole, vaan se on sitten enemmänkin niinku kelkassa. Koska siis kelkkailuhan tää vaihtuu sitten sen jälkeen, kun tää kausi tulee päätökseensä. Pääsenköhän mä jotenkin tuohon kyytiin sillä, että mun sukat ei ehkä kastu. Täällä on erittäin kätevä lisävaruste. Tai ei tää oikeastaan lisävaruste ole, kun tää on niinku periaatteessa pakollinen varuste, eli teleskooppimela. Kesä on ollut kyllä mahtava ja mä voin sanoa, että tää vesijetti on ollut hankintana kyllä aika jeba. Ja homman nimi on nyt se, että ensimmäistä kertaa tulee ajeltua tällä jetillä nyt ihan niinku kypärä päässä, koska noi aikaisemmat videot, niin ne on ollut vähän äänenlaadultaan huonoja, kun on tullut sillä GoPro niinku pääkiinnikkeellä tehty, enkä oo saanut sitä mikrofonia mukaan, mutta nyt kun on kypärä päässä ja mikki on täällä pehmusteen sisällä jossain. Ja vesi kun on nyt niin matala, niin täytyy olla varovainen, koska täällä on jossain on niitä kiviä, niin mä koitan tälleen seisten ajella, niin katsotaan, että josko päästäs tonne vähän syvemmille vesille järvelle. Vedenpinta on ilmeisesti noussut jo sen 10 senttiä, että se nyt vähän meitä jeesaa, mutta silti täytyy olla varovainen, koska Suomen vesistöt, sisäjärvet osaavat olla hieman arvaamattomia sen suhteen, että sitä ei ikinä tiedä, että mistä se kivi sit löytyykään. No niin, nyt sitä sitten mennään. Kyllä mä voin sanoa, että tänä kesänähän ei ole liikaa kerennyt jetteileen, koska tämähän tuli mulle vasta siinä heinäkuun puolivälissä tää menopeli, mutta oon päässyt vähän uuden harrastuksen makuun ja ainakaan toistaiseksi ei ole mitään intressiä myydä tätä jettiä, että vaikka tuntimäärä, katsotaan sen näkee täältä nätisti. Tässä voi valita siis mittaristosta nopeuden tai kierrokset tai sit tunnit. Eli mä oon ajanut täällä mun omistuksessa semmosen 12 tuntia nyt täällä tänä kesänä. Eli kun tunteena mitataan luonnollisesti nää niinku ajotunnit, koska kilsoja on vähän hankala mitata vesijetillä. Mutta tosiaan se noin 12 tuntia tullut nyt tässä parissa kuukaudessa ajoon, että se ei ihan hirveesti ole, mutta kyllä mä huomasin nyt ekana kesänä heti sen, että kyllä tää on semmonen joukkuelaji tavallaan, että kavereiden kanssa paljon hauskempaa touhua ja porukassa, että itekseen kun täällä ajelee, niin kuin nytkin nähdään, niin tämähän on makeeta, mutta sitten todellisuudessa niin tähän hommaan kuitenkin aika nopeesti niin kuin sit turtuu, että vaikka tää on jepa, mutta mä uskoisin, että nyt kun pikkuhiljaa alkaa kerääntyä sitä kokemusta, niin ensi kesänä sit tulisi ajettuukin vähän enemmän. Tosiaan tänä kesänä mitä reissuja on tullut tehtyä, niin tässä niin kuin Möksänjärvellä tullut ajeltua ja tossa pari viikkoa sitten tuli käytyä tuo Virroilla, kävin ajamassa kaverin kanssa, hänelläkin on tämmönen Spark, itse asiassa ihan identtinen peli kuin mulla, mutta siitä aiheesta ei tullut silloin videota tehtyä, eli otettiin se vähän niinku harrastuksen kannalta ja ihan chillisti, niin en viittinyt siellä sen enempää kuvailla tai ihmetellä. Eli homman nimi on se, että jos ensi kesänä lähtisi jonnekin niin sanotusti meritaidemmas kalaa sitten vesijetin voimin, niin se voisi olla ihan makeeta. Ja tossa kun mietin hallita, kun kävi kypärää ja jeti hakemassa, että olisikohan sitä pitänyt noin hanskat ottaa, niin se olisi voinut olla ihan fiksu idea meinaa. Kyllä täällä vähän sellainen viileä on jo, vaikka on pitkän vaatteen päällä, niin tuntuu, että kädethän tässä hommassa niin kuin jäätyy. Kyllä mun puolesta saisi tää kesä olla jo ohitte ja se kelkkakausi alkaa meinaan. Kyllä sitäkin nyt sitten odotetaan, on se meinaa sen verran mukavaa hommaa. Turun nurkilta Salosta, niin siellä on yksi tosi innokas jettikaveri ja hän oli mukana muun muassa tuolla Raajärvellä mönkkäritapahtumassa. Terveisiä vaan Leiville, jos katsot videoa sinne takatalon konekauppaan, niin hänen kanssaan oli vähän puhetta, että josko olisi kesällä käyty ajamassa, mutta niin se vaan menee, kuulkaas,
nopeasti tää kesä, niin ei me keretty tietenkään mitään tekemään. Mä oon huomannut sen vähän vuosien aikana, kun videot on tehnyt, että aika paljon tulee lupautua kaikkeen, mutta sit oikeesti Suomessakin se ajokausi on niin lyhyt loppujen lopuksi, että tuntuu, että ei kerkee mitään tekemään, että ehkä alkaa oppia pikkuhiljaa siihen, että ei tee mitään sellaisia tyhjiä lupauksia niin sanotusti. Meinaa se on paremmin itteni puolesta, mutta myös sitten katsojen puolesta. Tällaista sikailua näillä vehkeillä nyt sitten tehdään, leikitään, ja kohta kun mä tipun tonne järveen, niin siellähän sitä sitten ollaan. Voin sanoa, että kyllä tommonen kylmä vesi, niin se aika nopeasti kyllä toimintakyvyn sitten lamauttaa, että mä en oo ihan varma, että otaks mä tän nyt heti ylös järvestä, vai pitäisikö tää nyt jättää vielä ja testailla, että kuinka pitkälle kauteen pystyy ajelemaan. Oishan se aika leffaa joskus marraskuun puolivälissä käydä ajamassa. Toki sitten kun järvi jää työn ylitten, niin se onkin sitten harmi, että millä se saadaan se vehje pois sieltä, plus että ei sitten mene rikki tää vehje. Tää on kyllä hauska, kun tuli ostettua tää triksi suoraan, eli tällähän pystyy kyllä sitten ihan tälleen keulimaan ja kikkailemaan. Toki mä en tiedä miltä tää videolla näyttää, mutta ihan hauska ajella vähän tälleen keula pystyssä. Toki mulla on nyt toi touringin moodi päällä, eli tässähän on myös sporttimoodi, millä se kulkee sitten vielä vähän enemmän, mutta tässä tää periaatteessa vissiin vähän niinku keuliin, mutta tänne on vaihdettu vähän isommasta tietistä, eli kun tää on kaksi uppi, eli toisin sanoen kaksipaikkainen, niin kolme upista vaihdettu noin muovit tonne taakse, niin se tarkoittaa sitä, että tää on vähän vakaampi ajaa alkossa ja täällä on parempi vetää vetorengasta ja muuta, mutta siitä seuraa sit se, että tää ihan samalla tavalla ehkä keuli, ainakaan mun mielestä verrattuna kavereiden niinku normimallisiin. Mulle tuli toki ne alkuperäiset muovit, että ne periaatteessa vois pistää paikalleen, mutta enpä oo nähnyt vielä tarvetta. Aika pelottavat vedet, tossakin on niin paljon noita kiviä heti pinnassa, että saa oikeesti ihan tosissaan olla varovainen, että ei sitten satu mitään. Tääkin kun on tämmönen muovipohja tässä vehkeessä, niin se ei todellisuudessa ihan hirveesti kestä, ja kyllä tässä koko ajan katsella skannaa tätä niinku veden pintaa, että missä näkyy vähän poikkeuksellista aaltoa, että pilkottaako sieltä kiveä sitten tai jotakin. Nämä on pelottavia vesiä. Tostakin ihan hyvin voisi alkukesästä vetää ylitte, mutta kun vesi on laskenut, niin siinä onkin hirveä kivikko, että rauhallisesti tarvii ajella, jos ei ole ihan varmuutta, että mitä reittiä kannattaa mennä, että ei tuu sitten kiville ajettua. Mutta kyllä mä uskoisin, että jos tässä nyt lopun ikää meinaa ajetteellä, niin kyllä se niin sanotusti joskus se osuu sitten pilkkaa omaan nilkkaan. Että silloin täytyy kyllä asennoitua, ja toki vakuutuksetkin on kunnossa tässä vehkeessä. Ja miten yhtäkkiä tulikaan vakuutukset puheeksi? Ai niin, mulla on teille vähän kerrottavaa, kaikki ei välttämättä vielä tiedäkään, mutta musta on tullut virallisesti vakuutusedustaja. Eli tällä hetkellä mä toimin itsenäisenä yrittäjänä ja edustan vakuutusyhtiö Pohjan Tähteä. Ja meidän kauttahan saa ajoneuvoihin vakuutukset, veneisiin, vesijätteihin, autoihin, totta kai, mutta sen lisäksi kodin vakuutukset, matkavakuutukset, terveysvakuutukset, tapaturmavakuutukset, ihan vaan kaikki mitä voit keksiä tai tarvita. Eli video alapuolelta siitä löytyy mun työsähköposti, niin laita mulle sinne viestiä, mikäli haluat vakuutustarjouksen, että jätä nyt ainakin nimes ja yhteystietos, niin mä sitten soittelen mahdollisimman nopeasti ja tehdään semmonen kartoitus vähän, että minkälaista vakuutuslaskelmaa lähdetään sitten tekemään. Ja saa tulla rohkeasti kyselee, ei maksa eikä velvoita tietenkään mihinkään, eli hyvällä meiningillä lähdetään tekemään eteenpäin. Uudet tuulet puhaltaa niin sanotusti, vaihtelu virkistää, ja Pohjan Tähti on vakuutusyhtiönä todella ihmisläheinen sekä lämmin firma ja niin sanotusti ihmisen kokoinen vakuutusyhtiö. Eli se on paljon juttuja, mistä mä tykkään. Ja ihan yhtä lailla kuin tästä jetteilystä, niin mä uskoisin, että siinä voisi olla semmoinen uusi, ei nyt ehkä harrastus, koska kyllähän se niinku työn tekemistä on käytännössä, mutta sellainen työjuttu, mikä tuntuisi harrastukselta, niin eikö se olisi kaikista paras? Eli vakuutukselle, jos on tarvetta, video alapuolella mun sähköposti, on sitä kautta yhteydessä, niin mä kilauttelen sulle ja katsotaan, mitä asialle voidaan tehdä. Maksettu mainos oman firman kanssa päättyy nyt tähän hetkeen. Tässä ei ole nämä kuin ihan vaan niinku paria metriä syvää, ei tossa nyt ilmeisesti kiviä oo tässä välissä mitään sen pahempia, mutta mä voin sanoa, että kyllä tää niinku aika matala vesistö on. Mutta kyllä mä uskoisin, että täältä selvitään ja päästään vähän syvemmille vesille, kun pidetään järki päässä. Eli tommonen kuin karttaselain löytyy ainakin iPhoneilla niin tuolta App Storesta, niin se on ihan mukava sovellus, sitä kautta pystyy kattelemaan vähän, mutta niin kuin huomataan videolta, niin mä menen kyllä aivan
äärimmäisen varovasti. Nyt aletaan olemaan vähän selkeämmillä vesillä, mutta kyllä täälläkin harmillisesti on vaan noita kiviä. Ollaan vähän varovaisesti. Pitäisikö sitä ottaa tuohon vielä kunnon sikailut nyt loppukesän kunniaksi? Eli tosta kun mä painan pitkään ja kerran, niin nyt mennään sitten sporttimoodilla. Tässä on nyt suora viiva, tää on tuttua reittiä ja tarkastettua. 80 tää kulkee tässä järvellä. Tää on vähän kuin ajelis karting-autolla esimerkiksi, kun pystyy vetämään täällä aika tiukkoja käännöksiä. Eikös jeteellä ajeta jonkinnäköistä kilpaakin, ainakin harrastusmielessä? Sellaista niinku poijurataa ympäri. Voisi olla pikkasen hauskaa hommaa, koska kyllä tää jotenkin kun vesillä on, niitä tuntuu tavallaan turvalliselta, mutta kyllä tästäkin vauhista kun lentää kyydistä, niin kiittää onneensa, että on toi kypärä päässä ja pelastusliivi päällä. Siinä saattaa hetken keräällä meinaa itteensä tuolta järvenpohjasta, ennen kuin tajuaa, että mitä on ylipäätään tapahtunut. Huhuhu. Ei viittis hirveesti tällaista rinkiä heittää, meinaan kohta alkaa vesiroiskuvaa ja sitten on märät oltavat. Vitsi miten tää on hauskaa hommaa. Jos oot joskus miettinyt, että tarvitsä vesijettiä, niin ensi kesäksi tarvit aivan varmasti vesijeti. Pitäisikö meidän heittää vähän vettä tosta? Otetaan vähän vauhtia pois ja sitten tehdään tiettäkö sillä, että käännytään tosta ja... Näettekö? Tää on ihan hauskaa sikailu, mutta mä otan vähän varovasti, koska mä en tosissaan halua kastua. Sen verran amatööri mä vielä oon, että mä pelkään vettä. Se on märkää ja kylmää. Mutta kyllä tää jetteily on aika rentoa hommaa, mutta mä luulen, että nyt syksyllä vielä, jos tulee vesillä oltua, niin se on kyllä toi moottorivene, millä lähetään liikenteeseen, koska siinä on se mukavuus, että siellä nyt suunnilleen pysyy kuivana. Ihan sama oikeastaan, että mitä sit tapahtuu. Kun on vauhilla vaan, niin päästäis pitkälle tonne rantaan ja sit tossa kone kiinni. Noi, otetaan varuuta tappokatkaisia irti, niin ei lähde sitten syyttä suotta vehje tulille. Mä otan tän mun melan ja mä pelkään, että mä en ihan kyllä pääse rantaan. Mä en tiedä mihinkä mä nyt tän köyttäisin kiinni meinaan. Tää ei oo hyvä, jos tää on kiviä vasten, koska silloin käy sit semmonen efekti, että se hakkaa tota pohjaa rikki. Ja nämä vesi on noussut sen verran, että vaikka toi vene on vedetty tohon niinku maille, niin nyt se on nämä lähtenyt kellumaan. Se on periaatteessa hyvä, koska tässä loppukesästä kun vesi laski, niin ei kaverinkaan veinattu päästä veneelleen ollenkaan, koska sen kävi sillä, että toi oli masusta niin pahasti kiinni, ja kun siinä on sitä masupinta-alaa aika paljon, niin veinas olla, että me ei saada sitä pois täältä. Okei, tää vesi on kyllä sen verran viileetä, että sitten kun mä lähden tätä joku päivä kuskaan tonne ja mun pitää laittaa jalat astinlaudalle, joka on täynnä vettä, niin mä luulen, että siinä tapauksessa kyllä ajetaan kumisaappaat jalassa. Mähän hiffasin justiinsa, että miksei mulla ole kumisaappaita, koska nehän olisi ihan parhaat tähän hommaan. Toivottavasti oli mukava vesijettivideo. Vähän tällaista loppukesän fiilistely. Jos oot joskus miettinyt, että tarvitko vesijetin, niin vastaus on kyllä. Tänä vuonna, kun tämmösen niinku puolikkaan kesän kerkes ajelemaan, niin kyllä mä innolla odotan ensi kesää. Meinaan pääsee sitten toivottavasti jo toukokuun alusta alkaa tykittämään sen koko kesän. Ja kyllä mä uskoisin, että mä talvellakin teen jonkinnäköistä vesijettivideoa. Meinaan ainakin kun se laitetaan talviteloille, niin katsotaan siihen noi öljynvaihdot ja muut. Akkulataukseen tietenkin. Ja olisi ihan mielenkiinnosta mukava avata tää kuomu tai ottaa tää yläosa tästä pois. Niin jos tiedät minkälainen homma se on ja pystyykö sen yksin tekemään, niin kerro kommenteissa video alapuolella. Ja sitten jos on jotain muutakin, mitä tästä kannattaisi katsoa tai tarkastaa talven aikana, että ensi kesä olisi sitten huoletonta ajoa ja pystyisi vaan vetämään ihan alusta loppuun asti, niin se olisi niinku tavoitteena. Ja jos tosiaan kiinnostaisi saada vakuutuslaskelma justiinsa multa vakuutusyhtiö Pohjantähdeltä, video alapuolella on tosiaan yhteystiedot. Ole rohkeasti yhteydessä, kerro nimi, jätä yhteystiedot ja lyhyesti asia, että mitä haluaisit lähteä vakuuttaa ja minkälainen laskelma sulle tehdään, niin mä oon rohkeasti sitten yhteydessä. Noniin, katsotaan. Kiitti ja kuitti. Se on moro.